Markku juo olutta. Meneekö kerrallaan? Siinä on joku litra vai liekkö jopa ylitse. Bisseä. Hyvin se jätkä vetää. Täytyy sanoa, että ei ihan joka pojalta lähtisi tuo. Ja Markku on voittanut vedon. Oha. Kyllä se jätkä veti sen. Kyllä se tuntuu. Hyi. Ei tuu ylös. On. Pidättelistä koko ajan. Ota ämpäri viereen. Ota ämpäri viereen. Joo, mulla on tässä koko ajan. Saa tyhjentää. Sä voitit vedon jo. Jos siltä tuntuu. Voi olla vain röyhtäs. Näin Markku näyttää olevan uupuneena. Hullu pohjalainen kun on. Anna mennä. Ai, hyvältä tuntuu. Joo. Hyvin sä vedät. Joo, ei suosittele. Viisää. Helpottiko? Joo, nyt helpotti. No niin, lopeta jo. No niin, eiköhän se tullut siellä. Kuulit sä? No se Valssatta. seisomaan. No se seisomaan.